Moikka, tässä KHT Palove. Tänään mä teen mun pikku maastopäivän ja mä oon saanut uuden hevosen, jolla mä tänään ratsastelen. Ja sen nimi on Primus, mä voin näyttää sen. Tämmönen. Saatiin mun siskon kanssa samanlaiset. Tää on siis, ne on identtiset veljekset. Tää on tosi kiltti. Tää on silleen, ei oo vielä oppinut oikein mitään erikoista, mutta lähdetään nyt maastoon. Siellä on maasto. Minä varovasti näkyy alas. Hyvä poika. Hyvä. Rauhassa noin. Hyvä. Sitten lähdetään maastoon. Hei, voidaan ottaa vaikka vähän ravia. Mennään vaikka tuolta. Tämmönen ihana maastoreissu. Pojilla on koko ajan villeys päällä. Tykkää olla vierekkäin. Tämmönen hieno pikkuinen metsämaasto. Ei. Rauhassa. Rauhassa nyt, poika. Sitten tulee taas risteys, aika isokin risteys. Elikkä tämänkin on nyt aika lyhyt, kun mulla on taas, mulla on niinku akku vähissä. Ja joo, me pysähytään tämmöiselle ihanalle metsäpaikalle, jossa onkin ilmapallo jäänyt. Siellä. Tämä on meidän lempipaikkamme. Tää on tämmönen aika savannimainen metsä. Elikkä tässä oli nyt tää meidän yksi video. Hei pojat, nyt riittää. Tässä oli tää meidän yksi video ja sitten kesällä tulee mökkivideoita, kun ollaan mökillä ratsastamassa ja tälleen. Mutta kiitos kun katsoitte. Tääkin oli aika lyhyt video. Moi moi!